Nämä päivät käy pidemmäksi joka kerta. Joo, tervetuloa Jallu Show, Jallu Blogi, Jallu Show, Muun TV:llä. Mä oon Mikko. Ja tehdään jalochaa, elikkä Jallu Sriracha chilikastiketta. Sriracha ei oo tuotemerkki, niin kuin jotkut luulee, vaan se on se joku kaksoos, mitä jengi yleensä ostaa. Se on tuotemerkki. Mutta Sriracha on itse asiassa, se on käsite, se tarkoittaa käytännössä käynyttä chilikastiketta. Ja siihen on hyvin yksinkertainen resepti, mitä sitä tehdään. Niin lähdetään tästä ekasta vaiheesta, eli chiliä tehosekottimeen silleen tarpeeksi. Sitten putoilee niin kuin pois jo. Sitten teettää, kun joo jaloviinaa. Sullataan sinne. Laitetaan messiin valkosipulia. Vähän sen suolaa. Ei tarvi mitenkään älyttömästi. Ja ihan vähän sen vettä. Ja sitten ei muuta kuin kansi päälle ja noniin. Sitten kun se on silleen suhteellisen tasasta, niin mä erityisesti nautin siitä, että tää mun blenderi ei ole enää ollenkaan tiivis. Joten lopputulos on tää. Älä hiero silmiäs. Kaadetaan ne purkkiin. Ja sulje purkki, laita se pimeeseen viileään paikkaan. Vähintään viikoksi. Pari viikkoa ihan jees. Eli srirachaa säilytetään se viikko tai pari sen takia, että se alkaa käymään. Ja se on tavallaan se toivottu lopputulos. Eli kyseessä on siis käynyt, eli fermentoitunut chilikastike. Tämän takia sitä pitää vaan säilyttää. Ei voi nopeuttaa prosessia millään lailla. Eli pidetään sitä vaan se viikko pari. Pimeässä, viileässä, mukavassa paikassa. Itse asiassa se viileyskään ei ole pakollinen, se voi olla lämmin, kun on pimeät. Tsekataan viikon päästä myöhemmin. Joo, no niin. Nyt on chilit on käynyt purkissa jossain viileässä ja pimeässä paikassa, tiiviissä purkissa, niin pari viikkoa ollut siellä. Siitä tulee tollasta mössö. Ja se vaan siivilöidään kattilaa. Kun paksupohjainen kattila on hyvä, ettei se pala tai mitään, niin miedon lämmöllä ja sit siivilän läpi koko tää mössö sinne. Sit siis tästä halutaan pelkkä tää neste, joten sitten tehdään vaan tällaista, painellaan ja siirrellään tätä, että siitä valuu nestettä. Tässä voi oikeastaan prosessi aikana alkaa lisää jallua. Periaatteessa aika hyvä on semmonen, että nestettä tai jallua tulee about saman verran kuin mitä nestettä on yhteensä. Eli tuplataan se nesteen määrä tuolla jallulla. Sitten vaan duunataan tätä. Tässä menee jonkun aikaa, kun tätä tekee. Nyt se näyttää aika kiinteältä tuolla. Sitten se on kattilassa. Vähän voi nostaa lämpöä, että se nousee about kiehumispisteeseen. Sitten lisää ihan reilusta sokeria sinne. Ja sitten vispilällä sekoittelee sitä.
paha. Sitten tässä menee varmaan joku parikymmentä minuuttia, kun tätä välillä sekoittelee vispilällä ja miedolla lämmöllä keittelee. Eli koostumus alkaa näyttää aika hyvältä. Se on tällaista enimmäkseen nestemäistä, mutta vähän tarttuu kiinni ja tolleen. Niin siinä vaiheessa vaan levy pois päältä ja vaikka ikkunalle jäähtymään. Ja sit kun se jäähtyy, niin se on valmis. Otetaan vaikka jaloviinaa sillä aikaa, kun se jäähtyy. Chiquitito. Joo, ja sit kun chilisossit on valmiit ja jäähtynyt, niin voi laittaa johonkin tollaseen purtiloon. Ja ne itse asiassa kestää purtilos varmaan niinku viikkoja. Et ei mitään kiirettä. Ja testataan sitä pihiksen kaa. Oi, oo, kato. Vedetään vegaanilinjaa. Toimii. Terkkui vaan kaikille sipsareille siellä. Kansii tyyppaa. Ja just se olo, kun tietää sen sydänkohtauksen tulevan. Chilisossi toimii. Vihiksen kanssa erittäin hyviä. Varmaan ihan niinku sellaisenakin. Kyllä. Se on makeeta, mausteista. Naama on ihan paskanen. Ei siinä mitään. Nautiskellaan. Chiquitito. Känni päällä.